Elikkä sitten sieltä Milla ja Brianna vois tulla. Mä menen tästä vähän sivumpaan, etten kaada uudestaan. Niin sieltä sitten voi tulla eteen. Älä, Brianna uudestaan. Ai. Voi ei. Milla? Oi hitsit, Brianna kaatui mun päälle, kun se kaatui, kun mä menin toisten vierestä. Au. Oi. Pystyykö se vielä ratsastamaan? No voi mä hetken ainakin. Toivottavasti sitä ei sattunut paljon. No sit sieltä Alina ja Nuppu vois tulla. Ja nyt tällä tunnilla mentiin siis vaan tätä 60. Voitte tulla kaartoon. Sitten voitte mennä pois kentään. Tää on aika jäykkä tää portti, mutta näin. Voitte tulla pois. Menit kyllä ihan sikahuonosti. Ja tipuitkin vielä. Aha, mut ei tarvi silti kertoa sitä ääneen mulle. Niin, kiitos silti tiedosta. Olepa hyvä. Ne ei vaan pitää välittää tosta. Ne oli ihan sikatyhmää, että ne haukkuu mua. Mä en edes oo tehnyt mitään niille. Tai no siis Alinalle ja Moonalle. Mä otan sulta varusteet pois. Ja ei se Brianna sun vika ole, että mulla meni tosi huonosti. Se oli vaan mun keskittymisen takia. Brianna sai varsan. Mä en edes huomannut. Mut Kalypso on kai se niistä, kun ne on samassa tarhassa. Se on kyllä ihan sikasöpö. Se on ihan sikatyhmä oikeesti, kun Alina vaan kiusaa mua ja Moona, kun mä en oo tehnyt mitään. Ja Jeminaakin kiusataan. Jemina, tuu tänne. Tule sä. Mitä asiaa? Mä ajattelin vaan kertoa, että toi Alina ja Moona oikeesti kiusaa mua ihan koko ajan. Tunnilla kun mä tipuin, joo mä näin, niin sit Alina varpasi yhtäkkiä haukkuu mua ja kaikkea. Ei hätää, mulla on seuraavaksi tunti. Ja no, ketään muutakaan mun kanssa samalle tunnille tulis kuin Moona. Meillä on 2 semmonen, että me ollaan 2 sillä tunnilla. No, tsemppii siihen. Mut mä menen nyt laittaa mun ratsun kuntoon, kenellä mä ikinä menkään. Nähdään sit kentällä, tai no, nähdään kentän laidassa. Mä tuun hakemaan tyhjät rehupipat pois. Täällä oli leirikin enää mitään tekemistä. Hepoille ollaan laitettu iltaheinät ja tää leiri loppuu ihan kohta. Paitsi huomenna siis taas uusi päivä, mutta loppuu tältä päivältä kohta. Donna!